Hei Maria! Moikka Pommo, mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Meillä meni oikein hyvin eilinen päivä. Niin munkin mielestä joo. Kyllä, kiitos siitä sinulle. Kiitti sulle. Kiitos. Ainoastaan yksi asiakas soitti ja sanoi, että rahasta ei oltu annettu takaisin. Hän maksoi 20 €. Mitä täytyy silloin tehdä? No kyllä mä tiedän, että mun pitää antaa takaisin. Mä tunnustan, että mä saatoin unohtaa sen yhden kerran sen päivän aikana. Mä unohdin, että mun pitää antaa 10 € takaisin. Joo, mä ajattelinkin, että sulla on käynyt ihan tällainen unohdus. Minä pahoittelin jo asiakkaalle, että anteeksi kovasti, että muistutetaan kuskeja, että antavat takaisin rahasta, että te teette kyllä parhaanne. Kyllä, mä teen aina, sähän tiedät, Pomo. Kyllä, ja sinä olit hymyillyt ja tervehtinyt asiakasta, se meni oikein hyvin muuten koko päivä. Sä oot opettanut mulle. Voi kiitos.